Ilmari Kinnunen tarttui ensimmäisen kerran vasaraan, kun veljekset rakentelivat majoja Laukaan metsiin. Isä Eino huomasi toisinaan naulojen katoavan työkalupakistaan, mutta hymyissä suin kannusti lapsia touhuissaan. Paljon isältä saanut oppia ja muutamissa asioissa vähän eilläkin jo, mutta se, että en mä sitä silleen ota, että jes, on päässyt isästä ohi. Sitä ei voi oikein sanoa, miten paljon mä oon ylpeä isästä, että se on opettanut, jaksanut opettaa ja sitä ei osaa edes palkitakaan sitä millään tavalla. Koulun penkissä istuminen ei käsistään taitavaa nuorukaista niin kiinnostanut. Työelämään tutustumisviikkoina Ilmari pakkasi eväslevät reppuunsa ja painui isänsä kanssa remontoimaan. Muistan kyllä kaikki työmaat, mitä on netissä. En tiennyt isästä vielä sillä hetkellä, että se on niin ammattitaitoinen. Tai tiesin, että on, mutta että se pystyy niin hyvin opettamaan. Peruskoulun jälkeen Ilmarille oli selvää, että hänestä tulee sisustusasentaja ja nimenomaan yksi parhaista. Sen vuoksi oli mietittävä tarkkaan, mistä oppinsa saisi. Isä Eino päätti ehdottaa pojalleen samanlaista tietä, jonka oli itse aikanaan kulkenut. Minä lähdin vanhan kirvesmiehen mukaan. Se oli niin kuin minulla oppi-isänä. Se on vähän sama tyylinen kuin Ilmarin kanssa nyt. Mä tiesin, että ammattikoulut ja koulut on hyviä, mutta tämän oman kokemuksen takia minä ehdotin tätä oppisopimusta. Isän opissa alkoivat nuoren miehen silmissä työmaat muuttua kodeiksi ja asiakkaat ihmisiksi, joilla on remonttiunelmia. Työ alkoi tuntua kutsumukselta. Tästä on pienestä pojasta asti haaveillut ja nyt on päässyt sitä toteuttamaan sitä. Mistä hommasta tykkää. Voisi vaikka yötä päivää painaa hommia, kunhan vaan muistaisi levällä. Ei saa jäädä toiseksi. Me teemme unelmista totta. Remontti kerrallaan.